Tervetuloa uuden videon pariin. Paina tässä vaiheessa tilan nappiin, niin saat ilmoituksia, kun tälle mun pienoiselle kanavalle tupsahtelee videoita. Mutta tällä videolla on aiheena ainakin se, että lähdetään Hondasta purkamaan katteita. Oli ideana, että me irrotan nämä alakatteet tästä näin ainakin pois. Ja sit nähdään oikeastaan, mitä se on syönyt. Tähän pitää ne öljyt vaihtaa, mutta mä en nyt vähän purannut katteja, niin näkee onko siellä jotain vuotoja. Ja sit saa noin katteet ainakin helpommin pestyä sit tossa omin pikku kätösi, kun ne on irrotettuna. Mut en tiedä miten irtoa katteen, mut voisin kuvitella, että tyyli on sama kuin Kawasakissa, mut sit liikkeelle, että mä otan noin katteet pois. Ja varmaan käytetään tossa pesun puolella samalla. Ja nää varmaan irtoaa, kun mä otan nää hienot kullitetut, kullanväriset kulle ruuvit irti. Niin kun kauttaaltaan pois, niin mä luulen, että sit irtoaa toi alakate. Ja sit on yhdessä tuolta alhaalta keskeltä. Ainakin ne voisi olettaa. Mutta kohta me se nähdään. Niin kun siellä on erikseen vielä alakate nähtävästi. Lähdetään purkamaan. Ja sitten mun pitäisi nää jarrut käydä läpi. Kelluta holkit ja kaikki on ihan ok. Täytyy varmaan ottaa satulat pois jossain vaiheessa ja nypätä noi jarrupalat käteen ja vähän putsailla. Ja mä voisin kuvitella, että mä joudun varmaan vaihtaa tätä takarenkaa. Mut lähdetään purkaa tuolta. Kattokaa nyt kuin hienot nää on. Oi että. Eikö se on ne ledivalot? Siinä on se ensimmäiset muovit irti. Hiakaan saattaa olla, tiedäksä, jotain hiakkaa kertynyt. Kyllä me otetaan nämä muovit vielä pois. Täältäkin puuttuu yksi ruuvi, mutta mulla on näitä ihan reilusti tuli mukana, niin porataan nyt. Nämä kaikki ihan aivan irti. Näin. Sitten meille tuli tähän vastaan, kuulkaa, pohjavalot. Kyllä, mulla on CPR:ssä pohjavalot. Ne oli kylläkin valmiina tässä ja ne on sitten semmoset kaukosäätimellä ohjattavat. Mutta katsotaan, jätetäänkö mä niitä sinne ollenkaan vai otaks mä ne pois vai... En oo päättänyt niin pitkälle vielä. Mut siinä on seuraava muovi. Hieno pääkallokuvio. Ja siinä on seuraava.
Mäkin luulin, että ne vanteet on mustat, mutta eihän ne ole edes mustat. Ne on tällaiset harmaat. Siinä ollaan päivä saatu pulkkaan ja tulikin nopeasti Iidalle löydetty auto. Katsotaan, onko se kaarta tuota. Se kaartaa pihaa sen kanssa ihan just. Keli rupee olemaan semmonen, että Toyota voisi ruveta jo laittamaan varmaan kesärenkaat alle, kun nyt on sitten toinen käyttöautona, tai toinen käyttöauto hommattuna, niin ei ole sitten sen kanssa pelko, että kun joskus aamun lähtee, jos tulee vielä lunta ihan reilusti. Sieltä tulee. Toi olisi hieno, kun sen laittaisi ihan maata vasten ja sitten tosissaan jotkut isot vanteet. Näette varmaan sen ilon Iidan kasvoilla samaan aikaan. Ja siis se vaan painelee ohi. Sieltä vähän mopon kumia. Ui! Piti käydä moottoripyörä hakea uusi kumi tuolta Motonetista. Tän kanssa me käytiin pienellä ilta-ajelulla. On tää vähän erilainen kuin Toyota. Tääs kun kattoo nopeesti, niin on tää hiukan modernisempi kuin toi mun Toyota. Automaatti, laatuja. Mutta oishan tää hyvän näköinen, jos tätä vähän madaltaisi ja laittaisi isompaa vannetta alle. Mut tosissaan tommosen auto Iida hommas. Ja ihan hyvä se varmaan on. Mut sit pitäis sen perä vaihtaa ne öljyt vielä ja vaihtaa toi takarengas samalla. Erittäin hyvää huomenta seuraavaan päivään. Kello on herranjestä 7 ja mä tulin tässä töissä käymään. Laittamaan moottoripyörän vaihtamaan noi öljyt. Ei mitään muuta kuin öljyroppu auki ja lähdetään valluttamaan öljyä pois ja sen jälkeen otetaan suoratin pois ja uutta tilalle. Mä koitan saada pikkuveljen kiinni tässä aamutuima aikaa, jos mä saisin hänet ton moottoripyörän pukin tai ton mikä saa takaharukan ylös, niin vois vaihtaa rengasta samalla. Mutta tarkoituksena olisi nyt ainakin tähän alkuun vasta nuo öljyt ja sitten ehkäpä se rengas. Ja tänään pitäisi olla hyvät kelit. Pitäisiköhän se nousta 12 asteeseen lämpötila. Jos sitä pääsis ajamaan pientä lenkkiä tämän kanssa. Mutta tosissaan lähdetään valuttamaan öljyjä pois. Sieltä sitä sitten rupeaa valumaan. Hilkulle meni, mutta todella mustaa öljyä. Todella mustat öljyt on paikoillaan. Siis onko tää oikeasti tehty tällä tyylillä, että mä en saa öljysuorasinta tuolta välistä pois, jolle mä puran jotain. No tää nyt säilyy lähtenyt yhdellä ruuvilla irti, mutta on se silti jotenkin jännä. Irrotetaan tuo säilyö sitten. Ei, on se kahdella kiinni oikein. Siellä on nyt uusi suorati. Roppu on kiinni uudella tiivisteellä. Sitten tuolta pitäisi ruveta öljyä ja valuttele samalla tyylillä kuin sinne Kawasakiin. Tuolta löytyy tarkistusreikä ja minimi- ja maksimiviivat on periaatteella tuossa. Sinne varmaan menee joku 3,5-4 litraa moottoriöljyä. Eiköhän mä rupea niitä sinne sit pikkuhiljaa valuttelemaan. Mennään tämmönen puolen litran purnukka kerralla, niin ohi ei ainakaan pitäisi päästä kaatelemaan.
välillä nostetaan pyörä pystyyn ja katsotaan tuolta reiästä, että missä vaiheessa tai millaisessa öljytilavuudessa tuo öljy on tällä hetkellä. Se olisi ollut helpompi tuolla moottoripyörä pukilla tehdä, kun silloin se pyörä olisi suorassa balanssissa. Ja nythän se on kallella tuonne vasemmalle päin, niin me joudutaan vähän vekslailemaan, nostetaan pyörää pystyyn ja koittaa silmällä kurkata, miltä se näyttää. Sitten mä koitan saada käyntiin, että mä saan vähän ton öljyn kiertämään. Ja katsotaan siinä vaiheessa, miltä toi näyttää. Se näyttää nyt, että siinä olisi mennyt melkein 3 litraa ja öljynvaihtotilavuus oli vissi 2,8 vai 2,9 litraa. Nyt ollaan hilkulla. Loppus kamerasta akku just siinä vaiheessa, kun mä rupesin käynnistelemään. Pistin sitten akku vähän lataukseen ja löin Hondan tulille. Nyt siellä on öljyt ihan niin normaalisti maksimissa ja nyt on pyörä kasattu takaisin lähtöpisteeseen. Takarengasta en ole vielä vaihtanut, mut kyllä se siinä se sitten ois. Täytyy vielä ruveta katsoa noita katteita, noita kaikkia ruuveja, että mä saan ne kaikki reijät umpeen, ettei näyvät puuttuu ruuveja. Mut mä luulen, että tähän päivään mä en tän enempää tee, jotenkahan eiköhän se ollut tässä näin. Mut Honda on nyt käyttökunnossa, jollei nyt lasketa takakumia. Tämän kevään eeppisin bileristely on kohta täällä. Retroristely Vol 8 tarjoaa käsittämättömän kattauksen ysäritähtiä ja koko viikonlopun kestävät bileet, josta... Siin mä otin pyörä alle ja lähdin vähän testaamaan sitä. Iida tulee tossa varmuuden vuoksi vielä autolla takana ja siinä olisi ensimmäinen etappi taustalla. Varmaan joku muutama hassu kilometri, mutta rengaspaine tuli tarkistettu ja käyty tankilla. Mutta eiköhän jatketa matkaa. Ja suoja on valmis. Näin ollaan pyörä viety takaisin säilöön. Mutta tosissaan nyt tuli avattu kausi omalta osalta. Tuli ajettu varmaan joku parikymmentä kilsaa. Tuli ajettu vähän kaupunkirallia ja sitten tuli ajettu isoa tietä pitkin. Mutta tosissaan Iido hommasi tän Kiian itselleen. Mä sain moottoripyörään vaihdettu nuo öljyt. Ja tuli hommattu se takarengas siihen moottoripyörä, mutta sitä en kerennyt vielä vaihtelemaan, kun mulla ei ollut moottoripyörä pukkii tuossa käytössä. Mut eiköhän me tää video jätetä tähän näin suuret kiitokset, mikäli sinä katsoit tämän videon. Paina ihmeessä tilan nappia ja mä koitan saada vaikka ton GoPron kiinni tuohon moottoripyörään, niin olisi kiva kuvata tommosia ajopätkiä paikasta A paikkaan B. Mut tosissaan me nähdään seuraava video parissa. Se on moi!